Ja koska mä yritän ainakin olla cooli suomalainen radiojuontaja, olen vaatinut, että paikan päälle tuodaan Verge TS, sähkömoottoripyörä. Ja nyt hyvät ystävät, tässä mun edessä on kilometrin suora. Mä aion ajaa pätkä kerrallaan ja esitellä, miten pitkälle mä pääsen erilaisilla tavoilla tuottaa sähköä. Jos tää pyörä olisi tankattu vuoden 2020 sähköntuotannon mukaan, niin ekat 190 metriä menisi vesivoimalla, 96 metriä tuulivoimalla, 3 metriä aurinkovoimalla, 120 metriä biomassalla ja jätteillä 9 metriä. Uusiutuvien osuus siis 418 metriä. Turpeella 27 metriä, tuontisähköllä 180 metriä, maakaasulla 48 metriä, kivihiilellä 36 metriä ja öljyllä 3 metriä. Näillä päästiin tähän asti, mutta jäljellä on 274 metriä ja se mennään ydinvoimaan. Hyvinhän se kilsa meni. Mut se onkin jännä juttu, miten sitä ydinvoimaa tehdään. Mä näytän. Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeesti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulun fysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpylän. Ensimmäinen ydinreaktori tuotti sähköä ensimmäisen kerran vuonna 1954 Neuvostoliitossa. Öljykriisi mullisti ydinenergian markkinat ja uraanin halkominen alkoi Suomessakin Loviisassa vuonna 1977. Nykyään näillä ketjureaktioon perustuvilla vedenkeittimillä saadaan aikaiseksi 10% maailman sähköstä. Ja koska ydinenergiasta ei synny kasvihuonepäästöjä, ydinvoimalta odotetaan taas paljon. Nyt ollaan Olkiluodon ydinvoimala-alueella. Vihdoinkin, tätä mä olen odottanut. Tuolla näkyy nuo pömpelit, niistä tulee merkittävä osa koko Suomen sähkön tuotannosta. Ja mua kiinnostaa, miten ihmeessä sitä ydinvoimaa oikein tehdään. Ja sen mulle kertoo Petri, jossain tuolla. Sä oot Petri? Morjesta, joo, mä oon Petri. Kyllä. Saako istahtaa? No istahan pois vaan. Täältä ohjataan ydinvoimalaitosta. Ydinvoimalaitoksen reaktorin ohjaus tapahtuu tästä. Turbiinia ohjataan tuolta toiselta pulpetilta. Tästä tosiaan tapahtuu tää säätösavujen säätäminen. Tuo on ihan siis tuonne perinteinen kytki. Kyllä, se on tämmönen kytki vaan. No ei oo kummonen. Ei oo. Sä vaan vedät tänne päin, jos sä haluat säätösavua vetää ulospäin ja työnnät tonne päin, jos haluat sisäänpäin. Onko sä koskaan vetänyt? Nyt täytyy oikein miettiä. En oo. Joo. Miten Petriksi tullaan? Mitä pitää tehdä? Aikamoinen koulutus. Käydään tietty koulutusputki. Useamman vuoden koulutus. Mutta kyllä siinä varmaan tullaan myös vähän tässä luonnejuttuihin ja muihin, tietynlainen ihmistyyppi. On se näin. Sellainen rauhallisuus tarvitaan. Kyllä. Mä koko ajan kuumottaa, että mä osun näihin vipstaakeihin tai hiireen. Mitäs sit kun hälytys tulee, mitä sä sitten teet? Selvitään, mistä se hälytys johtuu. Nyt tulee yhtään sellaista pikikarpalo otsalle. No ei varsinaisesti. No niin, nyt meillä olisi sellainen tilanne, että tarvitsisi vähän palaamaan kompensoida. Okei. Mä voisin vähän näyttää, miten niitä säätösavuja vedetään. vedetään. Näytä ihmeestä, tää on mielenkiintoista. Tosta tehdään tämmöiset pienet vapautusoperaatiot ja Tuoda sitten valot, joo. tästä mä vedän säätösavuja. Kato, joo, nyt se huomaa. Kyllä. Meidän täytyisi vielä toinen veto tehdä, niin sä voisit tehdä sen seuraavan. Kunnolla vaan. Suhkot reippaasti, kyllä. Ja sun vasta. Näin on, anna mennä. Se oli siinä. Tässä sitä kuulkaa vaan Linnanahteen Aki säätelee sauvoja täällä ydinvoimalassa. Et kai sä ihan oikeesti luulla, että sä pääset ohjaamaan ydinvoimalaitoksen valvomassa. Tää on koulutussimulaattori. Tässä sitä ei Linnanahteen Aki säätänytkään ydinvoimalaa. Ehkä se on ihan hyvä, että mä en säädä tässä voimalaitoksessa mitään. Mä luotan mieluummin Petriin. No juraanitangot on siis koko homman ydin. Te varmaan mietitte, että mitä ihmeen rautatankoja nää? Nää on kuulkaa polttoainenippuja. Näitä on Olkiluoto 1 ja 2 sisällä sellainen 500 kappale. Tuon sisällä on tällaisia palikoita. Jos sulla on sähkölämmitteinen omakotitalo, 4-henkinen perhe, niin näillä 4 palikalla vuodeksi hoituu se koko sähkö. Se on lunttaa. No vähän lunttasi. Ei sitä kukaan huomaa. Täällä Olkiluodon ydinvoimalassa on siis 3 reaktoria. Niitä uraaninippuja on näissä vanhoissa reaktoreissa noin 500 per reaktori, ja niissä sitten taas on sisällä sellainen 90 tonnia uraania.
Nippuja täällä vaihdetaan kerran vuodessa, suurin piirtein 100 sauvaa kerrallaan. Homma on aika tarkkaa, mutta menee kyllä ihan rutiinilla täällä. Voi olla ihan hyvä, että mä en tällä kertaa osallistu tohon. Ja tässä sitten taas on tämmönen pultti, kansipultti. Mitäs siellä? No, moi. No moi. Sä saat ehkä kertoa tästä vähän enemmän. No me ollaan nyt itse asiassa ydinvoimalaitoksen ytimessä. Me ollaan reaktorin paineastiassa, jossa meillä on tää polttoaine, eli ne pelletit, mitä sä äsken tuossa katsoitkin. Onko tää siis ihan oikeassa mittasuhteessa? Tämä on ihan oikeassa mittasuhteessa. Ihan oikeasti me ei voitaisiin täällä olla, koska tää olisi täynnä vettä. Eli meillä on täällä polttoaineelementtejä, joissa on uraanipellettejä. Pellettien läpi sitten näiden polttoaineelementtien läpi kulkee vesi. Siitä syntyy sitten ketjureaktio, joka lämmittää tätä vettä. Ja sitten sen kuumentumisen seurauksena, kun tämä vesi lämpee valtavasti, niin syntyy höyryä ja se höyry siirtyy sitten turbiinille ja pyörittää sitä turbiinia. Eli ydinvoimala toimii näin. Polttoainesauvoissa olevia uraaniatomeita pommitetaan neutroneilla. Haljetessaan ne tuottavat uusia neutroneja, jotka ylläpitävät ketjureaktiota. Samalla syntyy lämpöä, joka kiehuttaa reaktorissa pyörivää vettä ja saa veden höyrystymään. Höyry johdetaan turbiiniin, joka pyörittää generaattoria. Generaattori tekee sähkön, joka johdetaan sähköverkkoon. Ja tätähän mä voisin havainnollistaa vaikka Jannen kanssa. Tässä näin on. Janne, mitä nyt taas? Nämähän on marsuja vai? No on. Siis ydinvoimalaitoksesta piti puhua. Joo. Tää sopii siihen hommaan itse asiassa ihan hyvin. Eikö se ole aika ärsyttävä? Onko Janne ihan terve? Havainnollistetaan ketjureaktio. Eli tää ääni, mikä tästä lähtee, on neutroni. Kun se osuu toiseen, uraani 235, se muuttuu hetkeksi epästabiiliksi isotoopiksi uraani 236 ja hajoaa. Ja silloin syntyy energiaa erittäin kuuluisan yhtälön. Energia on massa kertaa valonopeus toiseen. Ja ja monta näitä nyt siis No on? nyt on 100. 100. Mä en kyllä tästä hommasta paljon tajua, mutta ilmeisesti ääni tässä yhtälössä on neutroni ja nämä marsut ovat uraania. Ja nämä marsut herää ihan sairaan helposti pieneenkin ääneen, että nyt pitää olla tosi hiljaa. Ja kyllä, jos mietit, niin ei mennyt purkkiin ykkösellä. Ydinvoimalan ketjureaktio siis toimii niin, että kun uraani halkeaa, se tuottaa lämpöä ja neutroneita. Ja se uraaniatomi sitten halkeaa taas sillä neutronilla. Ja siis tällä reaktiolla voisi nyt tehdä sitä sähköä. Minä olen neutroni. Saatiinko vetää aikaa? Marsut sen teki. Sähkölle on monenlaista käyttöä. Että sellainen fissioreaktio marsuilla. Nykyiset ydinvoimalat toimii fissiolla, mutta kehitteellä on myös fuusioreaktori, joka toimii siis täysin päinvastoin, eli siinä yhdistetään atomeja. ITER on ensimmäinen suurikokoinen fuusioreaktori, jolla tutkitaan tekniikkaa ja menetelmiä, joilla fuusio voidaan valjastaa sähkön tuotantoon. Fuusioreaktoreissa pyritään jäljittelemään auringon toimintaa ja periaatteessa se tarjoaa lähes loputtomasti turvallista energiaa. Fuusiovoimalasta syntyvän jätteen aktiivisuus poistuu kokonaan 100 vuodessa ja fuusioreaktorissa käytettävää vetyä on saatavissa paljon, eikä se ole radioaktiivista. Fuusiossa vapautuu myös todella paljon energiaa. Kilolla fuusioitunutta vetyä pyöritettäisiin koko Suomea noin 16 tunnin ajan, mutta mennäänpä kuitenkin tutustumaan siihen olemassa olevaan voimalaan. Tässä on aika tarkka tää homma. Siis ensin mentiin sen niin lentokentän turvatarkastuksen läpi. Sen jälkeen riisuttiin kaikki päällysvaatteet, kaikki korut. Ja nyt sit ollaan kalsareilla täällä. I'm ready. Meidän on makein paikka, siellä on reaktorihalli, niin eikö mennä sinne ensin? Todellakin. Aika kova hurina. Se on turbiini, mikä siellä kuuluu. Turbiini? Joo. Eihän lennä pelikaani sinne.
Tää on meidän verstas. Aha. Tänne tuoksu tulee. Mikä tää on tää? Puhtaus. Konepajan tuoksu. Niin, konepaja tuoksu on se sana, joo. Käytäviä riittää. Nyt ei saa kuvata. Valvomo on täällä. Täältä päästään kurkkaamaan oikeet valvomoa. Näissä jaksoissa on nähty parikin erikokoista generaattoria, mutta tää vie kyllä voiton kaikista. Täällä on niin kova meteli, ettei ole mitään mahdollisuutta nauhoittaa. Toi yksi mylly tuottaa siis sellaiset 920 megawattia sähköä koko ajan. Se on about 7,5 terawattia vuodessa. Ja sit on se uusi Olkiluoto 3. Siitä tulee vielä 1600 megawattia lisää tähän pakettiin. Koko ajan. Nyt tällä hetkellä niin kyllä ydinalalla ne sellaiset pienet modulaariset reaktorit, ne taitaa olla kaikista kuuminta hottia ja tehdäänkin pikkupytty ja sillä ei tehdäkään välttämättä sähköä, vaan tehdäänkin pelkästään lämpöä ja sanotaanko, että yksi reaktori hoitaa Kuopion kaukolämpöä. Mika, mulla on yksi kehityskohde teille. Niin tietysti. Vähän lyhyemmät käytävät. Ydinvoimaa suunnitellaan siis käytettäväksi myös pienissä yksiköissä. Tällaisessa järjestelmässä voidaan käyttää vaikka modulaarista rakennetta ja ottaa ensin käyttöön vain yksi reaktori, jolla tuotetaan lämpöä. Myöhemmin näitä moduleita voi sitten lisätä tarpeen mukaan. Mutta pysytäänpä taas nykyhetkessä. Nyt mennään katsomaan kaikkein pyhintä, reaktorihuonetta. Tää on just se reaktorihalli ja niin kuin näette, täällä on aika paljon tommosia vesialtaita ja tuolla lähellä olevasta joesta me otetaan vesi tänne ja hoidetaan itse sen puhdistus täällä ja se on niin sanottua täyssuolla puhdistettu vettä, äärimmäisen puhdasta vettä. Ja toi on nyt sitten niin makeeta kuin nyt makeeta voi olla. Niin miksi se on niin tärkeää, että se on sitä? No, kaikkihan se tietää, että ydinvoimassa se ehkä niin kuin ikävä puoli on se säteily siinä käytetyssä ydinpolttoaineessa, mutta kätevää tässä tilanteessa on se, että vesi on erittäin hyvä säteilyn eriste. Ja siksi meillä on täällä vesialtaisvettä, koska tuolla altaiden pohjalla me voidaan niitä kaikkein eniten säteileviä polttoainenippuja, käytetyn nippuja, niin säilyttää. Tämmöisenä nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että 2 metriä vettä riittää eristää se säteily, niin me voidaan nyt tässä sitten seisoskella. Ja kun kaikissa asioissa on aina hyvät ja huonot puolet, niin mä oon ymmärtänyt näin, että hyvä puoli tässä on se, että tää on tosi puhdasta sähkön tuotantoa tässä. Ja sitten se huono puoli on se, että mitä tapahtuu sitten sille jätteelle. Ja me ollaan maailman pisimmällä siinä hommassa. Me meinataan olla ensimmäiset, jotka oikeasti niinku on miettinyt loppuun asti ja tekee kans sen, mitä on mietitty. Eli meinataan loppusijoittaa sillä se käytetty ydinpolttoaine, ettei siitä ole niinku jälkipolvilla lainkaan mitään haittaa. Kerro vielä, miten se käytännössä sijoitetaan sitten. Sehän menee niin, että se on ensin tuolla reaktorissa se polttoaine, sen 4-5 vuotta. Sitten se otetaan sieltä pois, kun vaihdetaan ja pannaan näihin altaisiin tässä, mikä mun selän takana on. Siellä se lojuu, tuossa 15 metrin päässä. Sen jälkeen se viedään sinne välivarastoon ja siellä se lojuu sitten 40 vuotta. Ja kun se on sen tehnyt, niin sitten tämä meidän tytäryhtiö Posiva ottaa sen, paketoi siihen teräskuparikapseliin, laskee sinne maan alle yli 400 metriä, sulkee tunnelit tällä bentoniittisavella ja that's it. Vaikka tää on iso paikka, niin sit toisaalta kun mä mietin, niin tässähän vielä kun mietitään mikä määrä tästä tulee, niin loppujen lopuksi tää on aika pieni mun mielestä alue. Toi on itse asiassa just yksi, mikä on ydinvoimassa ylivertaista. Maapinta-alan tarve siihen tuotettuun tehoon ja sähkön määrään nähden. Joo. Siitä pienestä uraninapista saadaan revittyä ihan jäätävä määrä lämpöä ja energiaa irti. On se paikka. Vähän kuumottava, mutta Mika puhuu ihan asiaa. Tästä laitoksesta tulee erittäin suuri osa koko Suomen sähkön tuotannosta. Muutamia miljoonia hevosvoimia. Ja sillähän se suomalainen sauna, jos toinenkin lämpenee. Mikäs tää on? No, tämä on itse asiassa kuparikapseli ja loppusijoituskapseli, johon me sitten lopulta ne polttoaineet siirretään. Valurautainen sisäosa sijoitetaan tänne kuparikapselin sisään ja sen jälkeen sitten nämä kannet hitsataan siihen kiinni. Okei. No niin, sä oot vähän niin kuin ydinjätettä nyt sitten. Sanoitko sä äsken, että mä oon ydinjätettä? Opastettu turistikierros on tullut vaiheeseen, jossa tsekataan, ettei mitään radioaktiivista ole kehossa, ihossa. Hyvää päivää. Päivää. Aseta kortti paikalleen. Se oli tänne. Aseta kortti paikalleen. Se on jo. Aseta jalat jalan sijoille. Asia selvä. Aseta jalat Älä jalan sijoille. huuda mulle, kyllä mä teen sen, mutta... Aseta vasen käsi koneeseen. Asetan. Aseta oikea käsi koneeseen. 4, 3, 2. Käänny ympäri. Kauhean kova määrä. Käänny ympäri. Käännyn. Selkäpuolen mittaus. Aseta vasen käsi koneeseen. No.
Aseta vasen käsi koneeseen. Sehän on. 4, 3. Aseta vasen käsi koneeseen. Sehän on. 2. Paljon kiitoksia. Ole hyvä. Ei kontaminaatiota. Ei kontaminaatiota. Poistu monitorista. Ei kontaminaatiota. Ei ollut kontaminaatiota. Olipa hieno käydä tuolla. Ja sekin oli kiva, että ei ollut kontaminaatiota. Yksi asia on kuitenkin vielä sanottava. Tätäkin polttoainetta kehitetään ja tulevaisuudessa nämä saattaakin pyöriä toriumilla. Torium palaa kokonaan, jolloin polttoaineesta saatava hyöty on paljon suurempi. Reaktio käynnistyy, kun uraani 235 ydin hajoaa itsestään ja siitä vapautuvat neutronit osuvat toriumatomeihin. Näin torium muuttuu uraani 233. Kun riittävästi toriumia on muuttunut uraaniksi, ketjureaktio käynnistyy. Ja tästä reaktiosta syntyvä jäte on radioaktiivista vain joitakin satoja vuosia. Ja se on hyvä juttu se. Esimerkiksi Kiinassa tehdään aikaa torium-koereaktoria. Ja muuten tässä nämä sumopainijat on ihan vaan siitä syystä, että Kiinasta on todella hankala löytää kuvamateriaalia laitoksesta. Mutta siis kohta kombinaatiomaassa tuotetaan sähköä toriumilla. Ja nyt pätkähtikin päähän. Mäpä havainnollistan tätä. Hyvää juhannusta. Okei, ei tää mikään juhannus on, mutta keli on yhtä viileä kuin juhannuksena. Tilanne on se, että mulla on 2 kokkoa. Tässä on uraania, tässä on toriumia. Tää uraani, tämä 5% tässä kasassa. Tämä on sitä hyötykäytettävää uraania. Sitä uraania, joka palaa. Tai kaikki muu tässä kasassa. Se on kuulkaa pelkkää jätettä. Noin, mutta hyvät ystävät, hätä ei ole tämän näköinen. Sitten meillä on tämä torium. Ja se palaa siellä voimalassa käytännössä kokonaan. Ainoa homma, syttyäkseen se tarvitsee jotain. Esimerkiksi nyt tätä uraania. Tosta noin. Ja se hyvä puolihan tässä toriumvoimalassa on, että osa tästä uraanista, tästä ydinjätteestä, voidaan polttaa siellä toriumvoimalassa. Hyvää juhannusta Suomi, saatana siitä niin. Ja on tääkin aika hurja juttu. Tätä tavaraa täällä pitää säilyä maan sisällä 100 000 vuotta, että siitä tulee turvallista. Kun taas tää toinen, se on 300 vuotta ja kaikki on hyvin. Okei, tilanne on se, että uraanille, ydinjätteelle ei vielä toistaiseksi ole korvaajaa. Tää torium, tää on kehitteillä. Testireaktoreita on tällä hetkellä ympäri maailman. Kehitys menee harppauksin kovaa vauhtia oikeaan suuntaan, mutta totta kai matkaa vielä jäljellä. Nautitaan nyt kuitenkin tästä kokosta.